No niin, moro. Se olisi moro. Aloe vero, jaa. Olis tässä nyt sitten. Mähän lupailin teille, että mä esittelisin meikäläisen aloe verrat. Ja voila. Tässä sit olis. Ja tästä pitää tietää, että tässä on kaikkien äiti. Hän on kaikkien äiti ja kasvattaa nytkin täältä itsellensä taas mulle uutta istutettavaa tästä pusikostansa. Ja jokainen näistä neljästä on peräisin tästä emo-aloe verasta. Ja aloe verhan on, mä saatan puhua nyt ihan läpi ja päähän, niin ettei mua ei välttämättä kannata kuunnella, mutta voi kuunnella jos tahtoo. Kyseessähän on Afrikasta kotoisin oleva mehikasvi. Ja mehikasvi tarkoittaa sitä, että mehikasvi varastoi tähän pintaosioonsa lähinnä nestettä sisäänsä näihin lehtiinsä tai mitkä tahansa sit siinä onkaan. Niin kuin myös on tässä, tämä aloe vera toimii. Eli nämä lehdet tässä ovat täynnä nestettä. Selviää sitten kuivassa ja vähällä vedellä, kun varastoi itsensä nestettä silloin, kun sitä on tarjolla. Ja nämä kaksi tässä ovat vähän, sanotaan nyt ruskettuneita, koska mä olen pitänyt vähän voimakkaassa valossa heitä. Vaihdan heidän paikkaansa nyt, kun on kastelun tässä suorittanut. Niin vaihdan heidän paikkaansa vähän vähemmän valosaan, ettei vallan lehdet rupee olemaan tämän värisiä. Ja aloe verahan on iät ja ajat. Egyptin kulttuuri kiinnostaa mua. Mua kiinnostaa aika monet erilaiset vanhat kulttuurit ja kaikki tämmönen mielenkiintoinen. Niin Egyptin vanha kulttuuri on yksi niistä. Muun muassa aloe vera on käytetty lääkekasvina ja meikkivoidekasvina ja kaikennäköisenä rohtokasvina. Ja käytetään palovammoihin edelleenkin ja voiteessa käytetään vielä nykypäivänäkin. Ja tämä aloe vera on semmonen taikakasvi niin sanotusti. Tässä heitänyt sit on aika useahko. Aloitetaan tästä nyt, että kastellaan heitä sitten tässä ja semmoista. Sanoinkohan mä kaikki, mitä mun piti sanoa? Mä en tiedä, en mä välttämättä sanonut. Oho, nyt meni lattialle, mutta ei se mitään. Joku sen sieltä kuivaa. Ehkä matto kuivaa. Niin, aloe verasta sitten kun hoitaa, niin kohtuudella kastelua, ettei mene mädäksi. Ja lehdistä huomaa, koska vettä tarvii, ja täällä on nyt aika monen lehdet, ei niin pullota, että tarvitaan nestettä. Ja mä nyt vähän hoidan tässä sitten. Varsinkin tää emo, kun se emo kasvattaa ahkerasti täällä itseänsä jälkikasvua, niin annetaan emolle hyvät nesteet tästä nyt sitten, niin jaksaa kasvattaa sitten. Kun mä jotain haluan, niin sit mä haluan sen kanssa, eli tää tulee toimimaan. Ei, mä haluan. Näin. Eli kastelutoimenpiteet on aika hyvin suoritettu. Saa siitä sitten imasta. Annetaan vielä emolle hiukan. No ei enää kauheeta annosta anna kummiskaan sitä nestettä. Noni. Ja tykkäänkö mä aloe verasta? Totta hemmetissä tykkään.
rakasti suoraan näitä kasveja. Mähän ihan noin kasveja. Mä tykkään kasveista tosi paljon. Ellei ole käynyt ilmi, niin tykkään kasveista oikein paljon. Ja aloe vera oikein söpsö. Ja täältä tulee. Vielä tähän loppuun voidaan tulla sen kameran kanssa ottamaan lähikuvaa vielä heistä, niin pääsette sitten näkemään vielä lähemmin. Mutta mä olen heidän sanottavani sanonut lyhyessä virsi kaunis. Kuten luvattiin, niin aloe verat näytetään. Siellä on vähän lehdet saanut rusketusta, kun ovat olleet voimakkaan valon alla. Vaihdan heidän paikkaansa.